kyllä. No niinpä se onkin, joo, kyllä pitää paikkansa. Olivier Beretta on 11, eli hiukan on takaa jo makua. Oi, nyt lähti osia. Ja nyt lähti kyllä aika paljon osia. Niin autoja kuin Audihan siinä oli. Joo, se on siinä. Oi. Ja siinä oli tää toinen näistä Dindo Capello, Emanuel Pirro. No, se on selvä tämä homma. Mutta ensimmäiset keltaiset liput tässä kisassa. Joo, joka on aika harvinaista. Nyt kyllä linttaa niin, että hän saa tuon auton tonne varikolle. Joo, ja kun hän pääsee maaliin, hän on 3. joka tapauksessa jälleen LMP1, eli Proto 1. Kyllä tämä on jo aika huimaa, tyhmää ajoa. Kun 3 autoa kilpailee luokkavoitosta, niin eikös tämä Dindo Capello, tai onko tässä nyt Pirro ollut kuskina? Capello. Joo. Sitten se on harvinaista. Yleensä se on Pirro, joka ajaa ulos. Miten? Nyt tulee hidasteena. Nähdäänkö? Ei nähdä aivan alkutapahtumaa. Onko siinä Mika Salokin mukana tuossa versiossa, eli tässä tapauksessa Jamie Melo? Ilmeisesti oli. Ei vaan kyllä se pitäisi olla Mika edelleen. Joo. Kyllä niin toi näyttää toi meidän ruutu, että Mika Salo sitä ajaisi, mutta mä olen tässä näiden kisojen aikana oppinut, että amerikkalaiset ei niin tarkkaan pidä tästä tiedon kulusta. Kannattaisi jopa harkita, onko Amerikan Le Mans-sarjassa vaihtoehto hänelle. Tässä tämä tulee, tämä sama kolari, mutta ikävä kyllä ei ihan alkuhetkiä päästä näkemään. Joo, mutta kyllähän toi nyt, katsotaan nyt, ei se tulee niin myöhään. En mä tiedä oikein mihin toi Aston Martin kai olisi tuossa voinut mennä. Niin, aika vähän siinä on kyllä varaa vaihtaa mihinkään suuntaan. Mikä oli oikealla puolella ja mitä siinä Audi vasemmalla puolella siinä välissä on. No nyt tää tulee... Ai jaa, kyllä se osuu, hei, käy sillä tavoin. Tässä oli ensimmäinen kuvakulma, jossa nähdään, miten toi oikein tapahtuu.